Viimeksi puhuin synnistä ja nyt pitäisi puhua siitä, miten maailma on pahan vallassa ja siitä, miten Jeesus on voittanut tämän pahan vallan ja mitä se meille käytännössä tässä arkielämässä meinaa tämä tällainen touhu. No ensinnäkin kaikkihan sen tietää, että saatana lankesi syntiin, halusi olla Jumalan ja Jumalan paikalla ja oli kateellinen Jumala ja ihmisen suhteelle, kun Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, mutta saatanaa se ei luonut. Ja se vihaa ihmistä ja sitten sieltä syntiinlankeemuksesta alkaen niin se heitettiin pois taivaasta. Ja niin mitä sitten tapahtui? No siellä Raamattu kertoo, Eenokin kirjassa kerrotaan kaikkia näistä enkeleistä, mikä tuli langennista enkeleistä, mikä tuli tänne ja mitä kaikkea ne teki täällä. Ja kuinka ne otti ihmisten vaimoja tyttärikseen ja kaikki kuinka pahuus levisi ympäri ämpäriin. Sitten siellä kerrotaan se, että Jumala sitoi nämä suuret enkelit ja kahleisiin, kahlitti ne ja ne on sidoksissa siihen asti, kunnes ne heitetään helvetin tuleen kerran. Mutta täällä maan päällä, niin tänne kuitenkin näillä oli näitä jälkeläisiä. Pahuus lisääntyi maan päällä niin paljon, että Jumala laittoi Noan rakentaa arki ja arki sitten tuhosi koko höskän sillä vedenpaisumuksella. Kaikki hukkui sinne. Ja kaikki nämä saatanan jälkeläiset sun muut. Ja mutta mitä siinä sitten tapahtui? No ensinnäkin se, että Jumala laittoi, kun Jumala rakastaa ihmisiä ja ihmiskuntaa, niin Jumala laittoi tämän Noan, kun se rakensi arkkia, se rakensi yli 100 vuotta ja se sen 100 vuoden aikana saarnasi siellä niille ihmisille, että hei varokaa, että vedenpaisumus tulee. No mitä ne teki? Ne pilkkasi ja nauroi sitä ja irvistelivät siellä tietysti minkä kerkisivät, että hullut on jonkun kuivalle maalle arkkia rakentaa. Mutta sitten kun se vedenpaisumus tuli, niin kuinka kävikään? Nämä uppos sinne ja hukkuvat ja ainoastaan ne 8 ihmistä pelastui ja eläimet. No sitten niin kuinka sitten elämä jatkuu ja ihmiset Jumala kerran antoi käskyn lisääntyä ja täyttää maa, niin maata on täällä on lisäännytty ja täytetty maata. Mutta sitten nämä jäi tänne kuitenkin, niiltä lähti ruumis näiltä kaikilta paholaisilta, kaikilta näiltä saatanan jälkeläisiltä ja näiltä pahan vallassa olevilta hybrideiltä, näiltä sekasikiöiltä ja kaikilta, mitkä olivat niin saatanan pahuuden vallassa. Niin ne kuolivat kyllä siinä hukkuvat vedenpaisumuksesta, mutta ne henget hilluu täällä edelleen. Ja sitten on vielä myös tuolla ilmavallassa, on niin kuin Raamattu sanoo, että meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan henkivaltoja vastaan, taivaan avaruudessa hallitsevia maailmanruhtia, tai niitä ruhtinaita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksessa. Niin me ihmiset täällä, meidät on Jeesuksen verellä lunastettu. Jeesuksen veri on katkaissut kaikki kahleet. Se on niin väkevä voima, että yksikään näistä perkeleen demoneista eikä henkivalloista taivaan avaruuksissa pysty menemään yli Jeesuksen veren. Ja kun sinä olet tämän pyhän veren suojassa, niin sä olet silloin todella suojassa. Jumala suojelee sua armollaan niin kuin kilvellä. Ja se mikä on sun asia, niin sun asia on huolehtia siitä, että sinä et anna omassa elämässäsi pienintäkään jalansijaa näille perkeleen hengille ja tälle pahuudelle. Koska maailma on pahan vallassa. Nämä ovat täällä, toimivat täällä näkymättömästi. Meidän päättäjät on näiden juoksuppareita. Ja meidän pitäisi olla uskovat Jeesuksen verellä lunastetut ja Jeesuksen uskovat päättäjät, että maailma olisi hyvän vallassa. Ja lait pitäisi olla oikeudenmukaiset, mutta koska nämä koko ajan tekee täällä pahoja töitänsä, niin maailma ei ole hyvän vallassa, vaan se on pahan vallassa, koska meitä puretaan meitä suojaavia lakeja. Ja mikä on sitten meidän osa? Tämä on nyt niin kuin se pääkuvio, mutta mä vielä puhun tästä lisää näistä pahoista asioista. No sitten kun nämä henkivallat on ollut täällä aikojen alusta asti, ne on ollut sieltä Aatamin aikoisista asti, pahuus on ollut olemassa niin kuin Jumalakin. Jumala on hyvä, Jumala on ollut ennen aikojen alkuja, mutta myös näistä enkeleistä, niin 1/3 taivaan enkeleistä lankesi, lähti tämän saatanan mukana tähän pahuuteen. Ja ne on täällä, ovat mitä ovat ja tekevät mitä lystäävät. Mutta se, että näillä on hierarkia, ne siellä hallitsee tätä, ne
pitävät kirjanpitoa, ne on niin kuin armeija, niillä on siellä tiedonkulku. Ja niitä on, paikkakunnilla on omansa, perheissä on omansa, on kaiken maailman tutturehenkiä, on maailman alkeisvoimia. Ja nämä ovat semmoisia asioita, ja me itse ollaan, niin kun me ollaan Jumalan tahdosta tottelemattomia, tai me ollaan tottelemattomia Jumalan tahdolle, niin me ollaan näiden kanssa kimpassa. Meidän liha, meidän se synti, mikä meissä asuu, on kimpassa näiden pahojen asioiden kanssa. Ja sillä meillä on, niin kuin me itse ollaan joskus itsemme pahimpia vihollisia. Mutta se, että miten tämä asia on voitettu ja mitä nämä vaikuttaa, tai ennen kuin nämä puhun, Jeesuksen verellä on voitettu, sen mä jo sanoin. Mutta sitten, että nämä huijaa ihmisiä. Tässä maailmalla saatana on kaksi asetta. Sillä on kaksi asetta, on valhe ja pelko. Se pelottelee ja se valehtelee. Ja sitä varten Raamatussa sanotaan, että tulee pelätä Jumalaa enemmän kuin ihmisiä. Ja se, että älkää pelätkö sitä, joka voi tehdä tappaa, vaan pelätkää sitä, joka voi tapettuaan heittää helvetin tuleen. Eli pelkää Jumalaa, koska Jumalan pelko on yli kaiken. Kun sä pelkäät Jumalaa tai sä luotat ja olet hänen hallinnassaan, hänen tahdossaan, niin nämä kaikki muut, nämä ei voi sun iankaikkisuus sielua sulta viedä, vaikka ne voi sun ruumiista tappaakin, niin ne ei mahda sun sille mitään. Ja sitten kaiken lisäksi Raamattu sanoo myös niin, että jotka Jumalaan turvaa, niin Herra suojaa heitä. Mutta se, että kun tämä on valhe ja pelko on sen aseet, niin se valhe ja se, että se tulee tuolta Aatamin ajoista asti, niin se tahtoo sanoa myös sitä, että se tietää sun suku, se tietää kuinka ihmiset käyttäytyy. Eli älä usko mitään ennustajaeukkoja, mitään porttien povareita ja tällaisia. Ne menee kaikki tänne saatanan henkivalloille. Ne menee nämä on niin nopeita nämä henget, niin kuin jossakin tuli täällä ilmi näissä aikaisemmissa asioissa, mistä mä oon elämässäni tullut tietoiseksi, että enkelit on esimerkiksi niin nopeita, että ne sekunnissa kiertää 8 kertaa maapallon ympäri. Niin nämä henkivallat, niin ne ei ole niin hitaita kuin me, ne toimii paljon nopeammin kuin me. Niin silloin ne pystyy hyvin mitättömässä ajassa selvittämään kaikkea. Niillä on tieto sieltä Aatamista alkaen. Jos sä kyselet jotain historiaa, saat tietää, että sun suvussa on joku kuollut, että sä oot syntynyt mukaan uudestaan, sä olit ennen elämässä siellä jonnekin ihmisenä, joka paloi jossakin talossa, että kauheita. No ensinnäkin se ei pidä paikkansa, sinä et ole koskaan elänyt ennen kuin nyt vasta. Jumala on luonut sinut tänne ainutkertaisena ihmisenä. Mutta tämä on saatanan valhe, mitä se käyttää huijatakseen ja pettäkseen ihmisiä, että ihmiset ei usko Jeesukseen, vaan ne uskoo näihin huuhaa jälleen syntymisiin ja muihin höpönassun juttuihin, mitä julistetaan tuolla ja mitä uskoo monet lukemattomat ihmiset eksyen ja mennen harhaan ja kadottaen oman sielunsa. Niin täällä nämä ei tiedä tulevaisuutta. Ne tietää vain ihmisen, miten ihminen normaalisti käyttäytyy, ihmisen normaalin kaavan. Ja kuinka sä yleensä reagoit, niin tarkkailee ihmisiä, kuinka ihmiset reagoi mihinkäkin asiaan. Ja sen tähden näihin ei pidä luottaa, eikä niitä pidä kysellä, koska sitten kun sä uskot niitä kuin hepo kelloa, ja Raamattu sanoo, että kun sä uskot, niin sinulle tapahtuu. Kun sä alat uskoa niihin asioihin, niin sulle rupeaa tapahtumaan niitä, vaikka niin ei olisi tarkoitettukaan käyväksi. Niin ei välttämättä olisi käynyt. Niin siksi älä usko tällaisia höpönassun juttuja, älä usko tämmöisiä valheita, älä usko tämmöisiä ennustuseukkoja. Kyllä henkivallat johdattelee ja vaikuttelee ihmisiin. Niillä on nämä tällaiset tuttuudet henget, mikä vie meitä ja mikä vaikuttaa mihinkäkin. Mutta siinä vaiheessa, kun sä tulet uskoon ja Jeesus lunastaa sut, sä oot uudesti nyt ylhäältä, niin sä et käyttäydykään enää samalla lailla kuin ennen vanhaa. Sä et tuota päävaivaa näille, koska ne ei vie sua enää kuin kuoriämpäriä ja johdattele sun ajatusmaailmaasi, eikä sun tekojasi eikä mitään, vaan sulle tulikin uusi johtaja. Jeesuksessa tulikin sun johtajasi ja se vie sua niin kuin se haluaa, niin kuin mikä on oikein hyvää totta. Ja että sun elämässä kantaa hedelmää elämälle ja eikä kuolemalle. Että sä kannat hedelmää iankaikkiseen elämään. Sä teet niitä tekoja, mitä Jumala haluaa sun tekevän. Ja tämä on tämä hengellinen sota, missä me ollaan niin kuin koko ajan. Se ei ole näkyvää, vaan se on sellaista, että Jeesuksen vaikutuksessa sä teet sellaisia ratkaisuja, mitä sä et olisi tehnyt ilman sitä.
Ja silloin sä pistät näillä pasmat sekaisin. Ja tämä on se, mikä on tärkeintä, niin että sä ymmärrät, että kun se maailma on tämän pahan vallassa, niin meidän asia on puolustaa oikeutta ja totuutta joka mutkassa. Silloin me ei anneta sen pahan riistäytyä niin kuin kaikkiin, se ei tehdä mitä vaan. Koska me tehdään sitä, mikä on oikein ja totta. Ja sen voimavara on valhe ja pelko. Ja mitä mä tässä sitten vielä sanoisin? Tämä on iso aihe. Ja tätä on hirveän vaikea käsitellä, mutta mä haluan varoittaa vaan sanoa sitä, että älkää uskoko kaiken maailman jälleen syntymisiä, älkää uskoko näitä ennustushommia, kysykää Jumalalta. Raamattu sanoo, että jättäkää minun haltuuni minun lapseni, minun kätteni teot ja kysykää tulevaisia minulta. Kyllä Herra kertoo sitten sen, mitä sun tarvitsee tietää. Ja mitä lähempänä Herraa elät, sitä enemmän tiedät. Ja sitten sekin, että vaikka kuinka näitä olisi minkälaisia tahansa, niin se, että Jumala on 100 kertaa suurempi, Jumalan voima on suurempi. Että jos sä olet kuin muurahainen verrattuna näihin toisiin henkivaltoihin tai näihin pahuuden maailmaan, niin sä oot kuitenkin sellainen muurahainen, mikä kannat elävän Jumalan voimaa sisälläsi. Jeesuksen henki asuu sinussa. Sussa on Pyhän Hengen sinetti ja sä olet kytketty Jeesuksen verenkiertoon. Niin silloin sulla on auktoriteetti yli näiden kaikkien. Jeesus sanoo, että minä olen antanut teille vallan tallata käärmeitä, skorpioneja ja kaikkia vihollisen voimaa, eikä mikään ole teitä vahingoittava. Ja silloin kun teitä on monta samanlaista, kun meitä on monta samanlaista, jotka uskotaan Jeesukseen ja tunnustetaan Jeesuksen herruus ja rukoillaan tässä voimassa ja auktoriteetissä, koska Herra asuu meissä. Jeesuksen ylösnousemusvoima on meissä. Jos sitä ei olisi meissä, meidät voisi nirhata noin vain, mutta kun se on, niin ei voi. Koska siinä on auktoriteetti yli kaikkien. Ja kun me käytetään tätä porukalla, niin silloin me tehdään tyhjäksi perkeleen tekoja. Ja tämä on se voima. Tämä on se suoja, minkä sä saat kaikkea vastaan, mitä ikinä voi tulla ja olla, koska sä olet voittaja. Niin kuin siinä hengellisessä laulussa lauletaan, että olet enemmän kuin voittaja, sana vakuuttaa, olen uusi luomus, uusi ihminen. Niin sä olet enemmän kuin voittaja, koska sinä olet hallitsija Jeesuksen kanssa. Tulet Jeesuksen kanssa hallitsemaan, kun sä kuljet Herran kanssa ja pidät huolen siitä, että sun elämässäsi ei valheet eikä petokset eikä mikään vääryydet saa sijaa. Et anna minkään vääryyden majoittua sun elämääsi, niin silloin sä voitat tämän kaiken. Sä kuljet voitosta voittoon, koska Herra kuljettaa sua. Se antaa sulle voiman, se johdattaa sua joka askeleelta. Nämä kaikki on voitettu, mutta älä lähde näihin halpoihin. Ja sitten mä haluan sanoa vielä sen, että kun tulee tällaisia, kun sä lähdet johonkin asioihin, niin tuntuu kauhean vaikealta ja vastustaa kovasti. Tuntuu, että mistään ei tule mitään ja voi kauheita, mitä tästä seuraa. Niin kun saatanan aseet on pelko ja valhe. Se on ollut alusta alkaen mukana, se oli maailman luomisessa alusta mukana. Se näki, miten se alkoi, mutta se ei nähnyt, miten se loppui, koska se heitettiin sieltä pois ennen kuin päätös tuli. Niin se ei tiedä, miten asiat loppuu, niin se on mukana ja se estää ja häiritsee, pelottelee ja ahdistaa ja antaa sulle harhakuvitelmia asioista, että mikään ei onnistu. Yrittää saada sut luopuun niistä tekemisistä juurikin sillä peloilla ja valheilla. Mutta se, että se yrittää vaan estää sua toimimasta, mutta se ei tiedä, miten se asia loppuu. Eli kun sä luotat Herraa ja meet siihen, mitä Jumala on sun sydämellesi puhunut, niin anna palaa vaan, kyllä voitto on saatu, kun et lannistu. Se ei tiedä, miten se loppu käy. Sen tietää Herra yksin. Ja se on jo luvannut, että se loppu on hyvä. Se loppu tulee olemaan täydellisen hyvä. Niin ei silloin ole huolen häivää. Eteenpäin vaan tässä samassa hommassa mennään edelleen. Me halutaan pelastaa Suomi ja suomalaiset. Tämä maa ja tämä kansa on meille rakasta. Me toimitaan kansanliikkeessä näiden sekä Suomen että suomalaisten puolesta. Autetaan toisiamme missä voidaan, niin kuin osataan ja ymmärretään, että saadaan tämä maa oikealle tolalle, että saadaan täällä oikeus ja vanhurskaus valtaan jälleen, että oikeus saa virrata kuin vesi ja vanhurskaus kuin ehtymätön puro. Ja se tapahtuu tuolla pääkallon paikalla myös Helsingissä käsin ja hallitus ja valta tulee takaisin Suomeen, sitä ei EUsta sanella. Me otetaan ne lait takaisin, me otetaan tämä maa takaisin suomalaisille ja Jeesuksen nimessä ja veressä tätä asiaa viedään eteenpäin. Siinä on meidän suoja, se on meidän tämän kansanliikkeen idean antanut.
hän tämän kansanliikkeen johtaa voittoonsa. Ja me tehdään täällä ihmisinä se, mitä me voidaan. Me rukoillaan ja mä kehotan kaikkia rukoilemaan, koska siinä on voima. Jeesuksen nimessä ja veressä on voima ja sitokaa niitä henkivaltoja. Kun niitä ruvetaan sitoa niitä henkivaltoja, niin näillä pahantekijöillä, mitkä täällä ihmiset, jotka täällä tekee pahaa ja on näiden saatanan juoksupoikia ja tyttöjä, niin niillä ei ole voimaa, ne ei saa enää suojaa sitä pahuudesta pahan teollensa. Ne, jotka tekee parannuksen omista synneistänsä ja pahoista teoistansa, taikka sitten hukkuvat siihen pahuuteensa. Se on heidän oma valinta. Jokainen valitsee tämän itse. Tekeekö parannuksen pahoista teoistaan vai hukkuuko siihen pahuuteensa? Mutta se, että Jumalan kirkkaus ja kunnia tulee valaisemaan tämän maan ja siihen me luotetaan, siinä tulee meidän voima. Me tullaan vielä näkemään, miten Jumala tekee suuria tekoja, ihmeitä ilman määrää. Herra tulee ilmestyä ja Herra tulee makeineen sillä, mitä se saa tehdä. Ja siinä jää moni sanattomaksi, moni huuli pyöreäksi siinä, mitä suuria tekoja Jumala Suomen kohdalla vielä tekee. Että silloin ei kannata lähteä tällaiseen huuhaa alkeisvoimien pyöritykseen ja niiden touhuihin, koska Jumala vie voittoon nämä kaikki asiat. Ja me seurataan sitä, ja siinä on teidän suoja. Jos pelkäät jotakin, niin muista aina, että käännyt Jeesuksen puoleen. Sieltä se apu tulee. Se ei jätä eikä petä. Ja jos sellaista ihmistä, joka olisi sitä avuksi huutanut ja eikä apua olisi saanut, kun sydämestänsä, vilpittömästä sydämestä apua pyytää, niin sitä saa. Ja näitä ei tarvitse pelätä, mutta niihin ei tarvitse uskoa. Pitää ymmärtää, että tämä on valhetta, valheen ja petoksen ja pelon kaikilla voimilla. Se tulee yrittäen eksyttää kaikki, kaiken maailman ufoilla ja muilla muualta avaruudesta tulleilta otuksilta. Ei sieltä avaruudesta mitään tule. Ne on eri ulottuvuudesta ja ne on ollut täällä kaiken aikaa. Eli älä usko tällaisia hömppiä, vaan usko siihen, että Jeesus on ainoa tie, joka taivaaseen vie, ainoa pelastus, ainoa toivo ja ainoa voima, joka menee yli kaikkien muiden nimien ja valtojen. Ei ole olemassa sitä henkivaltaa eikä mitään muutakaan valtaa, minkä yli ei Jeesuksen nimi toimisi. Se on kuningasten kuningas ja Herra ja me ollaan hänen omiansa. Ja silloin meillä ei ole huole häivää. Siinä oli nyt tämä asia, mitä mun piti sanoa tästä, että pahuus on voitettu. Maa on sen vallassa. Jumalan tahdosta täällä ei tapahdu mitään pahaa. Nämä tapahtuu ihmisen ja saatanan töistä, mutta meillä on valta tehdä tyhjäksi perkeleen tekoja Jeesuksen nimessä ja maahanvuotossa veressä. Eli valitse puoles ja lähde meidän kanssa tälle voiton puolelle, niin hyvä tässä tulee. Ei muuta kuin mukavaa lauantaina jokaiselle.